Unohtuiko takaovi auki? Puolet ihmisistä palaa ainakin tarkistamaan. Abloy Control varmistaa ovien lukituksen. Sammuttaa vaikka lieden. Abloy Control yhdistettynä oviautomatiikkaan. Infrapuna-avaimella avaat ja suljet oven metrien päästä. Turun messuilla, uudessa upeassa messukeskuksessa, näet monet muutkin tuoteuutuudet. Turun messuilla on tietoa, tunnelmaa ja tapahtumia sinulle. Mitä mietit? Tule Turun messuille 11-16 elokuuta. Tero on valveutunut nuori mies ja tämä on Teron huone. Tero on taas tilannut muutaman tuiki tarpeellisen varusteen kuponkiuutisesta. Ja nyt hän vain odottelee postiljoonin tuloa. Voi miten helppoa. Finbed. Vesisänkymaailmassa huipulla. Finbed. Kaikkialla Suomessa. Finbed. Tällainen Pekkaniska henkilönostin on kuule kätevä. Akku käyttöön ja kulkee vaivatta työpisteeseen. Ja mahtuu jokaisesta oviaukosta. Tarvikkeet kulkee helposti mukana, eikä tarvitse kiipeillä edes takaisin. Nostimen kanssa työpiste on aina sopivalla korkeudella. Ja työasento paras mahdollinen. Pekkaniskan nostimilla homma käy nopeasti ja kätevästi. Pekkaniskalla on pieniä nostureita, suuria nostureita ja paljon siltä väliltä. Nyt on suuri uutinen pienille vaipankuluttajille. Serla Babysoft uutuus, ultravalmis vaippa. Siinä on ultrasuuri imukyky, jotta pieni vaipankäyttäjä pysyy hyvällä tuulella. Ultrasoma. Levitä leivälle kevyen kevyttä voilevia. Siinä on hyvää rypsiöljyä ja paljon makua. Suomen suosituin kevytlevite on niin hyvää ja niin kevyttä. Ihan itsesikin vuoksi, voilevi. Se on turvallinen, se on monipuolinen, se on muuttuva, kestävä, ihmeellinen. Pikku ihmisen puuhakeskus ja miksei isommakin Virella. Hyvää!